Vähän tunnetta siihen, niin kyllä se nousee siitä. Joo, eteenpäin, siellä ottaa... No se perkelee koukku siellä. Vähän tuo peräkoukku ottaa nyt sinne. Onneksi ei saa tuota asuntovaunusta. No perkele, se on sun... Nyt lähtee ihan suoraan alaspäin. No nyt näet vaan taaksepäin, nyt pääset vaikka miten etääs. Anna vaan. Aika hyvin kakkosta alkoi ottamaan. Niin. Ei vielä tullut tota enää. Joo, huomasin. Mahtuisiko se tuosta vetämällä vai? Tää on kyllä hirmu hyvää muussausta tähän. Tää on äkkinäisen hyvä harjoitella. Se oli aika lähellä. Eikö lämpö? Nyt se tasoittuu tuokin temppu. Kyllä. Onks takalukko kiinni? Et aja sekkaanotto. Pontti on aina. Ai jaa. Sori. Pitäisikö sitä pikkupuolella louhasta pari pois? Melkein nousi. Hyvin se tuo kriipy heittää ylös asti takaisin. No. Niin lukko päälle, huomasin. Tää on ihmehin viisti. Pokkerilaiset tulee kysyä. Niin joo. Katsotaan. Ja se pokkerikin lyö. Sen. Niin. Eikä tullut kaasua paljon. Oli käyttää suustaan sitten ajaa. Kyllä se pitäisi ottaa vielä yhden. Otahan pakki. Otahan pakki ja kokeilla. Pakin se ei ole niin. Ja sä heittäis alamäkiin. Nyt on niin monta biisiä, että pakki. Missä ei ole vieläkin? Korkele, mennään tulla jo yli. Ei kun nousemaan tuossa. Kaikki. Ja nyt ruvetaan istumaan. Sieltä pääsee vähän tuolta oikein kiertämään, jos tuntuu. Kun niin alas tuo takapyörä että se ei nouse. Niin se ei. Ellei saa Jussi tuosta, sit ei mene väliin. Siinä on
kanto siinä, se ottaa kiinni. Tästäkin melkein päässyt ylös. Hyvipää. Ei se nyt sai. Se on kannus. No, nyt alkaa. Alkaa möylätä. Työkone pyörii siellä. Mä käsiin kanssa päästä. Nyt ottaa jo iso puoli päälle. Niin. Joo. Renkassa on enemmän kierroksi kuin koneessa. Koko. Hei, jotain tuolta vähän tiputtaa vettä tai muuta konehuoneessa. Ei vissiin joo, taas mennä vähän rikki. Onneksi särky noin hyvä paikka. Sitten vähän kuuluu, jotakin vissiin meni. Nytkö se porstee? Ei se vittu voi vielä. Jumala nyt saatana 70 vuotta. Vettähän sieltä. Mistä tää lie? Vaikee todella. Kokeillaan pumppu. Vittu, kuka pumppuhan se on varmasti. Äsken nimittäin kun se rupes, tästä tuli painelaakerista jostakin rallattu. Joo. Voipa tuolta tulla letkukin paskana. Ei sitä mistä enää tiedä. No onneksi tässä alkaa olla sen verran syvyyttä, että vettä joka löytymään. Tislaa vähän. Tuoltahan tulee helvetti vettä vaikka kuin paljon takaa. Mistä lie vuota? No onneksi lähettiin tänne takalenkille. Vittu, taas ollut aika nolohomma, jos mitään ei oo särkynyt. Tuolta tulee tähän pulppumaan tuon vesipumpun välistä. Miten helvetti se sieltä on? Sen klappiakaan on. Se vaan nyt päättää siltä tulla. No just. Ei paha. Kesken maukkaman möyhennyksen. Niin. Se olisi perkele kohtuus. Mie luulisin aina vaan luista. Tuohon ei niin mukavaa vielä kerran eteen ja taakse. No. Pitäisikö meidän jatkaa matkasta?